Oikein synkkää torstai huomenta, voi vitsi, vettä sataa ja 2 astetta lämmintä ja ihan lonkeron väristä. Mutta ei tässä ole mieli ollenkaan maassa. Ei toi tuurin onnella kyllä pettänyt odotuksia tälläkään kertaa. On jo vissiin monta kertaa sanonut, että hintalaatuisuuden on kyllä älyttömän kova. Saatika, jos siellä olisi ollut ilmaiseksi tuolla Karavanlehden lipukkeella, mutta jopa 20, niin ei harmita yhtään siellä yöpyminen. Ja eikä varmaan taaskaan viimeiseksi kerraksi jää siellä käynti. Siellä vaan nyt kaikki toimii mukavasti. On käsipyyhettä ja peflettiä ja saippua ja siistiä ja sen sellaista polttopuita ja ihan tällaisia perusjuttuja, mitkä vaan pelittää, niistä pidetään huolta. Tokihan Keskisen Vesalla on sen verran tuossa bisneksessä ylimääräistä, että tuo homma pyörii varmaan pienellä tappiollakin. Näin talvisaikaa kesällä sitten tietysti sinne massat on niin hurjia, että kyllä se 20 varmaan pyörittää tuota camping-hommaakin. Nyt ollaan menossa. Joskus kattelin sellaisen telkkaohjelmasarjan, missä kerrottiin Suomen Unescon maailmanperintökohteesta. Ja mä ne kaikki näpyttelin mun Google Mapsiin silloin, haluan käydä täpiksi. Ja huomattiin, että reilun 100 kilometrin päässä tuosta tuurista on Petäjäveden puukirkko. Se on Unescon maailmanperintökohde, joku 1700-luvulla väkerretty kirkko, mikä on hieno. No, tiedetään, että sinne ei pääse sisään, se aukeaa vasta joskus toukokuussa yleisölle. Ja ulkonakaan ei hirveästi viitti pyöriä, kun vettä sataa, mutta käydään nyt edes vilkaisemassa parkkipaikalta, miltä se näyttää. Joo, jostain kattelin Googlen syövereistä, että sitten kesällä kun se aukeaa, niin siinä on 7 € per tursas sisäänpääsymaksu. Mitä mä oon aina ollut pikkusen vastaan tuolla Keski-Euroopassakin, että jos kirkko on sisäänpääsymaksu, niin mä melkein käännyn ovelta ympäri. Mun mielestä kirkko kuuluu päästä ilmaiseksi. En ole siis millään lailla uskonnollinen ihminen enkä muuta, mutta mun mielestä ne, ketkä kokee sen niin kuin hiljentymisen paikaksi ja muuta, niin kyllä niiden pitää päästä sinne ihan for free. Tokihan nyt esimerkiksi toi Kölnin tuomiokirkko esimerkiksi oli sellainen, että jos halusi kiivetä torniin, niin piti maksaa muutama euro. Ja se on ihan eri juttu, kyllä me sellaisesta maksetaan. Ja jotain muitakin torniin kiipeämisiä on ollut kirkoissa, mistä me on suostuttu maksaa, koska se on ihan eri asia sitten mennä sellaiseen. Tai sitten jos pääsee jokin kryptaa sinne kirkon alle opastetulle kierrokselle, niin kyllähän siitä pitää maksaa. Mutta se, että sä käyt katsoa jotain kirkkoa sisältä, no tuli pahan pitkä pöllöily tästä vaan. Joo, nyt mennään katsoa sitten kirkkoa ja en tiedä yhtään mihin mennään sen jälkeen. Että sää ei paljon houkuttele ja vielä inhottavampaa on, että huomenna pitäisi olla hyvä keli sitten. Josko siinä nyt ääni kuuluu, niin siinä tuo kirkko nyt on ihan, olisiko 400 metriä parkkipaikalta kävelyä, sen verran tulee vettä, että eipä viitti kirkkoa tämän lähempää katsoa. Komeahan se on, näyttää tuollaiselta venäläiseltä ortodoksikirkolta, tuollaan puinen synkän näköinen pömpeli. Nonni. Ai, tuli pahan tähtyy sekin. Mennään pissalle kyläseppään, jos mikä se sittenkin on. Ja mietitään, että mihin hittoon me mennään. Pitäisikö syödä jotain lounasta? No jostain saas. Mulle kelpaas kyllä joku villisian puolikas. Villisian puolikas, selvä. Joo. Keli sen kun kurjenee vaan, vettä tulee oikein kunnolla. Satuttiin ajaa Jyväskylän ohi tossa, niin käytiin Jyväskaravaanissa ensimmäistä kertaa. Aika iso puoti oli. Siellä oli sisätiloissa vankkureitakin, vaikka kuinka paljon euroa.
syönään vaikka kuinka paljon. No onneksemme ei mitään kallista satuttu siellä ottaa. Oikeastaan kaikki tarpeellinen meillä oli, ei keksitty enää mitään uutta tarpeellista, mikä nyt olisi välttämättä pitänyt ostaa. Ja käytiin vähän vankkureitakin katsomassa. Ja arvatkaa, se on muuten mahtava fiilis, kun olen niin tyytyväinen omaansa, ettei oikein minkäännäköistä hinkua lähteä vaihtamaan. Oli siellä kyllä yksi aika hieno karttaako, missä oli 500 Fiatin peräkontissa. Se olisi ollut kyllä semmoinen, missä olisi jotain hyötyä ollut, kun tän olisi siihen vaihtanut. Sitten oli varmaan vähän lisää tilaa. Olisi se oman pikkuauton kyydys kyllä kätevä. Ei tarvitsisi polkupyöriä nostella edestä, kun se kätevää. Ja nyt me edetään pienen riskillä. Tässä alkaa pääsiäisviikonloppu nyt ja ihmisillä on pitkät vapaat. Ja meinaatteet kellaan katsoa, että onko Heinola Heinasaaressa tilaa. Tämä nyt ainakin kysäsees. 4 hujakolla pitäisi olla, että periaatteessa on hyvät kiimahtut saada paikkaa sieltä. Ei olla ikinä sieltä hemmavideoa tehty, tehdäänkö nytkään. Ollaan monta kertaa oltu siellä. Ja me joka kerta hemmavideota tehdään, kun autolla lähdetään liikkeelle. Moikka! Nyt ollaan täällä Heinäsaaressa vihdoin. Me saatiin kun saatiinkin paikka, mutta sanoma vaan, että jos tänne pääsiäisenä tuutte, niin ehkä kandee varata vähän aikaisemmin kuin me. Satumainen munkki on, että 2 mimmiä, jotka on tämän bisneksen aloittanut tänä keväänä niin täällä Heinäsaaressa, niin on tässä paikalla. Ja ketäs meillä on tässä? Mä oon Aukkarisen Päivi. Terve. Hei. Päivi! Ja Hynnisen Elina. Terve Elina! Moikka. Päivi ja Elina on meillä tässä, oikein mukavat mammelit tässä ja oikein kiva palvelu on ollut meillä täällä ja kaikki on mennyt oikein mukavasti. Ja mitäs teillä on mennyt hei tää kevät? Tää on mennyt niin, että asiakas soittaa. Joo, no hätä, kerro sä. Joo, eli aika vauhdikkaasti. No niin, näkyy, saranat täytyy rasvata kesken päivän, väkeä tulee kuin saluuna. Joo, eli ensimmäistä tosiaan aloitettiin ja nyt harjoitellaan niin sanotusti ja ollaan valmiina sitten kesäkauteen. Et nyt tämä pääsiäinen on lähestulkoon täynnä, tietenkin keliolosuhteet pikkasen huomioiden, mutta että yritetään löytää kaikille kuitenkin paikka. No niin, no nyt jatketaan, nyt onkin kaikki taas paikalla, tuli bisnespuhelut puhuttua. ensimmäistä, tässähän on jo 4 kuukautta ja rapiat mennyt ja kuinka on mennyt? Hyvin on mennyt. Ollaan saatu alkuvuodesta vähän harjoitella ja ollaan opittu just karavaanariasioista jonkun verran. Ja Elluhan on siis matkailualan ammattilainen, mutta aha, itse tässä harjoittelen jonkun verran tätä hommaa. Ja no niin, ja hienosti menee. Kyllä me kuultiin, että puhuitte karavaanaria tuossa niin, että ei ollut mitään ongelmaa. On tosi nyt vielä matkailualan jo toki, mutta en ole leirintäaluetta. Mm. Tämä leirintäalue ja matkailu, karavaanarihommat, niin on kyllä ihan uutta. Että enemmän on ollut majoituspuolella sitten ja kaikenlaista muuta matkailuun liittyvää tehnyt, mutta ihan uuden edessä ollaan tässä kyllä kumpainenkin. No mä oon ollut täällä yhden kesän töissä 20-vuotiaana 90-luvun alussa. Oho. Siltä pohjalta. No niin. Eli noin 2 vuotta sitten. Joo. 20. Joo. Okei. Onko mitään hyviä visioita? Mitä teillä on suunnitelmissa tälle paikalle? Onhan meillä paljon näkemystä ja kaikki raha, mitä viivan alle jää, niin sijoitetaan tähän paikkaan. Että pitkäjänteistä työtä, meillä on 40 vuoden vuokrasopimus maa-alueesta, oho, niin semmoista niin kuin pitkäjänteistä työtä koko ajan kehitetään ja rakennetaan ja uudistetaan. Ja, että kaikki ei tapahdu näin, mutta pitkäjänteisesti. Okei. Onko jotain, mitä haluatte kertoa vielä tästä paikasta?
brändistä. Brändi on, kuulostaa maukkaalta. Joo, kerro ihmeessä. Maukkaalta, niin on meillä niitä maukkaita juomiakin tarjolla, mutta siis lähinnä silleen, että mitä me visioidaan ja nähdään niin kuin meidän brändinä, niin semmoinen, että me halutaan jossain vaiheessa olla Suomen mukavin saari. Oi. Ja sitten me halutaan semmoista niin kuin tuottaa elämän iloa matkailijoille ja karavaanareille, niin se elämän iloa saaressa on yksi semmoinen meidän niin kuin vahva ajatus taustalla, mitä kohdin me mennään koko ajan. Joo, iloiseltahan täällä tuntuu. Iloisia naisia on töissä täällä. Niin, joo. No sitähän mä pyydän. En mä tiedä, miten me ollaan pääsiäisen jälkeen selvitty tästä, että katsotaan. Joo, ei muuta kuin tsemppiä teille bisnekseen ja tätä. Hei, tervetuloa kaikki, tulkaa käymään Heinäsaaressa. Tervetuloa. Tervetuloa. Tämähän on ollut sellainen reissu, että mä oon käynyt joka ilta saunassa ja nyt kun tultiin tänne Heinäsaareen, niin me vuokrattiin nyt sitten ihan oma sauna tunniksi. Ja mennään katsomaan, että onko Jaana jo täällä Eevan asussa. No ei oo, tultiin liian aikaisin. Mut uimaan pääsee kaikki, jotka haluaa. Vesi on taatusti raikasta ja viilentävää. Ja tästä on tää sauna. Käydään kurkkaamassa, miltä tämä meidän Tannilla jakkassa on kengät pois jalasta, ettei tuu smäigää tonne lattialle kauhean. Mikä se ääni toi jo? Ui! Ihan kuin olisi kuulunut viikon luontoääni. No niin, heti tykkään. On peslettejä, kiitos. Ensiapupakkaus. Kynttilä. Mukeja. Käsidesiä. Wow. Turvallisuusjutskia. Vessa, ei tarvitse käydä puskassa niin kuin eräässäkin vuokrasaunassa on jouduttu käymään. Kaksi suihkua, ei tarvitse mennä samaan suihkuun. Ja on tarpeeksi lämmintäkin. Jaana on löytänyt hämppiäkin. Jaana on tarkka. Missä hän on? Tuolla. No toi on kyllä niin pieni, että tosta myö ei mitään välitetä. Se on vauva. Eikä ole mitään vauva. Mitkä on tunnelmat? Villeitä oli. Oliko? Oli saunassa oli liian kuuma ja nyt on liian kylmä. Tämä on lunta maassa. Ja niin, ja niin. Niin. Oi. Hyvää perjantai-aamupäivää. Meillä menikin eilen illalla vähän myöhään. Ruvettiin pihanaapureitten kanssa siinä iltaa istumaan ja pikkusen venähti pikku tunneille siinä, että kiitoksia vaan Tommille ja Pauliinalle seurasta, oli upasa ilta. Heinäsaari camping oli tosi hyvä taas, ei siinä mitään, siistit tilat ja mä nyt en käynyt niitä julkisia tiloja kuvaamassa, niin moni siellä on käynyt kuitenkin. Että, mutta kaikki oli siistiä ja hyvässä kunnossa ja oli paperia ja käsidesiä ja peflettiä ja asiat toimii ihan mukavasti. Lisäksi oltiin sen verran nyt kauempana. Me ollaan aikaisempina kertoa Heinäsaaressa oltu ihan rantatontilla siinä, niin nyt oltiin vähän lähempänä sitä inforakennusta, niin oli huomattavasti hiljaisempaa, kun ei tää nelos-vitostien meteli, mikä siitä Tähtisillalta tulee, niin häirinny, että tien vaikka seuraavallakin kerralla jäätäs vähän sinne keskemmälle saarta, kun mennään sinne. Ja kiitoksia henkilökunnalle, olihan tosi mukavia ja iloisia mimmejä, jotka sitä paikkaa piti ja oli hauska tutustua. Ja toivottavasti saadaan jonkun näköinen hemmavideon pätkäkin siitä aikaiseksi.
Mut päätetään kyllä katkaista tää reissu tähän. Me meinattiin, että oltaisiko vielä lähdetty haksuttelemaan johonkin camping-alueelle, mutta ei tää oikein nyt kuitenkaan jaksa minua sytyttää eikä Jaanaakaan. Tää voi oikein pääse pihalla istuun ja grillaan. Nytkin on 2 astetta lämmintä, että no, ei sen tää vettä saada niin kuin eilen, mutta ei siinä oikein nyt pääse sellaiseen lomafiilikseen. Ja tää humppakuutiossa istuminenkin on pikkusen tylsää touhua oikeesti. Eilen meillä oli kyllä tosi hauska ilta. Joo, päästiin nauraa kekättämään eikä malttanut oikein nukkumaakaan mennä niin aikaisin kuin yleensä. Mut joo, se oli nyt tämmönen tää meidän hemmavideo tältä lyhyeltä kotimaan matkalta. Kilometrejä tässä tulee tulemaan 1050 ihan tasan tarkkaan. Ja keskikulutus on ollut 10,1 litraa ja keskinopeus 69, aika kova. Ja autossa on istuttu ihan riittävästi, eli tähän mennessä 14 tuntia 27 minuuttia ja vielä tulee sellainen puolisen tuntia päälle 15 tuntia synkkiä ajoakin tulee, mutta se on tätä, kun emme malteta millään pysyä paikalla pitempään aikaa. Aika moni tonne Heinäsaareenkin oli jäämässä niin kuin koko pääsiäiseksi, mutta ei meillä ei me niin pitkään aikaa pystyttäisi missään paikassa olemaan, vaikka olisi keli minkälainen, niin rupeisi menojalkaa vipattaa. Niin, haluan sanoa sen verran, että ei tässä nyt kotonakaan niin ikävä ole tiedos, eli tarkoitus on käydä kaupassa ja ostaa suolalapaa ja kasviksi ja kotona iskee koko hommeli vuokaan ja leivin uuniin ja näin me saamme talon lämpimäksi ja erittäin hyvää ruokaa edullisesti. Ja huomisaamuna olisi tarkoitus sitten järjestää englantilainen aamiainen, että on se kotonakin ihan kivaa, mutta tähän loppuun haluan nyt kumminkin sanoa sen klassisen, mitä Jaana aina haluaa sanoa, että on tää vaan hienoa hommaa. Ja uusia reissuja tässä sitten suunnitellessa ja niitä kohti ja taattua hemmavideolaatua, niistähän pukkaa. Kiitos, moi! Ani ja Otto 2 taas tätä sählää.